Box. Sieltä se vaan ilmestyi. Sieltä Simsalabim. se vaan sitten. Simsalabim. Nyt lähtee kaikki mukana. Okei! Apua. Kumppanisi kertoo haluavansa vaihtaa nykyisestä työstään toiseen, jonka kokee olevansa hänen unelma-ammatti. Hänen palkka putoaa puoleen loppuelämäksi. Kannustatko vai yritätkö puhua ympäri? Mut niin. Ihan sikapaha. Tää on muuten hemmetin paha. Ihan sikapaha, pakko sanoa. Mut siis, hei, siis sehän olisi ihan kauheata niinku olla kannustamatta ja sit se toinen niinku kärsii ja sit se on ikuisesti sulle katkera. Joo, ja sit tulee ero. Siis ero tulee varmaan anyway. Niin, kyllä eikä tuu. Siis, mutta mä niinku mietin, että tossa oli tosi tolleen niinku jämptit ehdot, että loppuiäksi on niinku sitten silleen, että Herran Jumala, että mitä se sitten niinku on. Mutta tässä on, tää on vaikea kysymys, koska mitä jos se mies on vaikka tienannut ihan hemmetisti ja sitten se kato tippuu puolella. Tää on just se, silleen niinku jos... Koska mä mietin heti, että okei, että nyt se tienaa 1 500 € kuussa, tiedätkö tyyppisesti. Jep, niin loppuelämän. Tai 2 tonnia. Niin, niin ja ei ole mitään säästöjä. Niin. Että mut jos se onkin tienannut ihan törkeästi ja sitten se siitä puolet tippuu, sittenhän se ei ole niin paha. Tässä on myös niinku todella monta eri skenaarioa, että mikä se on se niinku lähtökohta ja että onko säästöjä. En mä usko, että kukaan silleen niinku ihan sika innoissaan tosta olisi, mutta sitten taas tavallaan, jos se toinen on vaikka niinku, tiedätkö, aina tosi pahalla päällä, vihaa sitä sen duunia, kyllähän sekin vaikuttaa sit tosi paljon, myrkyttää sitä niinku ympäristöä, sitä niinku kotona olemista ja vaikuttaa. Ja sit jos se vaihtaisikin ihanaan työpaikkaan, niin olisi tosi iloinen ja näin. Mutta, tuossa on pointtia, mutta mä oon silti sitä mieltä. Työ on loppujen lopuksi aina työtä. Kyllä. Miksi sä sitten oot vaikuttaa? Onhan tää nyt ihan sikakiva työ. Onhan tää nyt ihan hemmetin kiva työ. Mutta kyllä mulla välillä on semmoisia, että mä tiedätkö, istu himmassa maassa, että mä en niinku jaksa puhua itsestäni. Niin, mä tiedän. Että mä en niinku jaksa. Niin, miksi ketään kiinnostaa. Niin työ on aina loppujen lopuksi työtä. Kyllä. Et ei se ruoho vihreämpää ole se aidan toisella puolella aina. No ei aina, mutta kyllä mä sanon, että kyllä saa olla niinku, tästäkin tosi usein painotan just meidän perheessä. Molemmat oikeasti on kuitenkin semmoisissa aika niinku, semmoisissa saa tehdä semmoisia duuneja, mistä pääosin niinku nauttii. Joo. Sehän on todella etuoikeutettu. Se on ja just näin. Niinku aivan ihanaa ja näin. Niin kyllä mä toivon kaikille, että ne saisi tehdä semmoista työtä, mistä ne niin kuin nauttii, koska se on kuitenkin niin iso osa sun elämää. Töissä menee kuitenkin elämässä aika paljon aikaa, niin sit jos se on semmoista niin kuin, tiedätkö, väkisin vääntämistä joka ikinen päivä ja se niin kuin vitutus vaan kasvaa päivä päivältä, niin kyllä siinä kohtaa myös täytyisi tehdä asialle jotain. Kyllä. Mut sitten tässä on taas se, että mun mielestä kyllä tämä voi olla vähän hot take, mutta kyllä mun mielestä ja toivon, että mies olisi aina vastuussa silleen kuitenkin se, niinku, joka toisi vähän niinku sen fyrkan kotiin. Ja just puhuin eilen mun äidin kanssa, että vaikka on ollut niinku semmoisia tilanteita, että silloin mä muistan, kun tuli se kauhean lama joskus, mä muistan mikä 2000-luvulla, milloin esimerkiksi vaikka mun isä oli niinku yrittäjä ja sitten sillä tuli vähän niinku vaikeuksia sit siinä niinku silleen sen yrityksen kanssa. Ja sitten silloin niinku mun äidillä taas mei yrityksen kanssa, niin musta tuntui, että äiti ehkä otti vähän koppia. Mutta sitten äiti oli sillä, että kyllä isä on aina ollut hänen ja maailman välissä. Että kyllä se on silti niinku aina ollut silleen, tiedätkö. Niin suvajellut. Niin kyllä kyllä se vähän on silti silleen, että mä toivoisin niinku naisille, että niillä olisi joku, joka silleen, että saisi tehdä sen valinnan ja end of the day aina olisi silleen, että tapahtuu mitä tapahtuu, niin ne keksii kuitenkin ja niin kuin huolehtii. Tosi kauniisti sanottu. Hyvä äiti ja hyvä, että hän osaa arvostaa sitä. Minä toivon kaikille ikuisesti semmoista tyyppiä, joka on sinun ja maailman välissä. Niin. Ja minä toivon myös sitä samaa meille. Sama.